Ei midistä. Hei! Kuvassa jo. Joo. Kuinka on sitten aika? Viikko? 2? Kun purettiin tätä tähän. Viikko? Ei ole. Ei oo. 2. Eikä oo. Ei oo. Viime viikonloppuun me tää purettiin. Niin se oli. Joo. Niin viime viikonloppuun purettiin auto tähän kuntoon, missä se nyt on. Elikkä siellä oli kiertokangen laagerivikaa, mihin JP laittaa varmaan tähän pyörimään jonkunnäköistä videopätkää. Sitten on kampura entinen tai hionnan vaativa ja se on muutenkin aika finaalis. Se kone on nyt tuossa lattialla. Meillä on uudet osat. Se on menossa pukkiin ihan just, älkää kattoko noin huolestuneesti. Meillä on uutta osaa tullut saada auto vielä tällä kesällä toimimaan. Koska säädöt ja kaikki käytiin jo tekemässä, niin olisi ihan turhaa ruveta nyt kokonaan rakentamaan uutta setupia, niin kuin tai niin kuin mäntiä nokkii kaikki, että niitä olisi ihan turhaa nyt ruveta, niin tehtiin tämmönen budjettimallin. One extremely annoying shift later. Hei, tiedätkö mistä aloitetaan? Tää on mäntä. Tää näyttää uudelta sen takia, että tää on uusi. Kerrankin ostettu jotain uutta. Ei käytettynä joltain tutulta. On Kallelta, KKDlta hiottu kampura. Tai tää ei ole hiottu, tää on kiillotettu. Sitten on uudet veivilaakerit. ACL, rassasarjaa. Sitten on runkopultit ja kansipultit. Meillä on uusi öljypumppu, eli päätettiin päivittää se nyt samalla. Tuolla on niin paljon mujuu ja ei olla loppupeleissä ihan varmoja, että minkä takia se ykkönen meni. Niin päätettiin, että nyt on aika samalla sit päivittää öljypumppua. Eli tää on valmiiksi muokattu. Toyotan alkuperäispumppu, mitä Kalle tarjoaa KKDlta. Niin tää on valmiiksi muokattu. Kanavia on laajennettu. En tiedä kuinka paljon. Ja ilmeisesti tällä planeettapumpullekin on jotain tehty. Mä en ihan varma siitä ole. Mä en tiedä enempää, että miten Kalle ne muokkaa. Ja sitten tässä on korjattu se etustefan pois lentäminen isoilla lahdoilla, mikä noissa on tyyppivikana kaksi itse koneessa, niin se on korjattu. Eli semmonen tuli uusi. Koitetaan välttyä uudestaan tekemästä samoin virheitä, jos saataisiin vika korjattua. Eli siinä oli varmaan vikana siinä vanhassa moottorissa. Joko ne mitattiin nopeasti silloin, kun mä tilasin siihen laakerit. Ne mitattiin nopeasti kaulat ja muutama niistä oli ainakin STDKs. Mä en ole varma, mitattiinko sitä ykkösen kaulaa, että oliko se niin, että se on hiottu alikoko ja kaikki muut oli STDKs. Onko siitä veivi alapää venynyt, mikä vaan voi oikeastaan olla syynä, ei olla ihan varmoja, mikä on aivan mahtavaa. Ja niin nyt tulee sitten uudet veivit kanssa, eli saadaan siltä vältyttyä. Meidän sponsori Max Speeding Rodsi lähetti uudet veivit täysisponsorina, mikä on erittäin mahtava. Eli ilman sponsoreja niin näitä autoja ei varmasti rakennettaisi. Mutta sieltä tulee tosiaan ihan vakiomitoilla olevat veivit aidoilla Arpin pulteilla. Hintaas näiden erittäin järkevä. Nämä taitaa listahinnalta olla jotain 300-400 nämä veivit. Eli siihen nähdään, että siinä on Arpin pultit ja se on oikeasti aika jykevä. Näillä ajellaan ihan isoillakin tehoilla näillä Max Speeding Rodsin veiveillä. Enkä ole kuullut, että kenelläkään olisi ollut mitään vikaa. Mutta totta kai koneistamon kautta nämäkin täytyy rullata. Katsoa, että kaikki mitat täsmää ja kaikki. Mutta tämmöisillä osin lähdetään päivittämään. Ja nämä on niinku päivityksiä, mitkä tulee jäämään varmaan pidempiaikaiseksi. Sitten jos halutaan lisää voimaa tai muuta, niin nämä veivit pystyy siihen. Noi öljypumput ja kaikki on sitten päivitetty valmiiksi. Sitten ei pitäisi olla enää paljon päivitellä. Deskistä löytyy alennuskoodi 17 pinnaa alennusta. Eli aika huomattava, jos olet hankkimassa 200 VV tai olet miettinyt, että tarvitsisi johonkin VVihin päivittää omaa autoon tai muuten vaan, niin käy linkistä kurkkaamassa, mihin hintaan saadaan. Ja kun KKD tarjoaa, niin otettiin tuo Yoda alkuperäinen tiivistesarja. Täydellinen 2-itsilän tiivistesarja. Mä en tiedä kuinka monen
30 vuotta vanhaa moottoria saa täydellistä tiivistesarjaa vielä tehtaat pilattua, mutta tähän saa. Mikäköhän siihenkin on syynä. Sitten täällä on Meitsin tekemä laskukaava, mikä ei ole yhtään niin nätti kuin CP Karillan tekemä. Mut täältä löytyy meidän männärenkaiden välykset. Ylemmän välys on 43 milliä rakotulkin kanssa sylinteripinnassa mitattuna. Ja alemman välys on 55 milliä. Alempi on väljempi sen takia, että jos kautta kun paine pääsee ensimmäisestä renkaasta ohi, niin se pääsee myös toisesta renkaasta ohi, että se puhaltaa siitä alakertaan, eikä jätä sitä painetta näitä männärenkaiden väliin, koska se on tuhoisaa touhua. Ylempi rengas on kromipintainen, missä on N kertoo, että se on ylöspäin. Painetaan sylinterin paikalle ja suoristetaan männän kanssa. Se on suoras. Sen jälkeen silmän kanssa jo näkee, että toi ei kyllä helvetissäkään ole 45. Otetaan rengas pois. Tähän ammattimaiseen hiontapidikkeeseen laitetaan kiinni männärengas ja ruvetaan ajamaan. Loppuperäisen erittäin simppeli homma. Eli ainut mikä tässä on, niin täytyy olla vaan tarkkana mittojen kanssa. Tässä on se aika tärkeää, että kannattaa ottaa sille pikkuhiljaa pois tätä tavaraa, kun sitä saa enemmän pois, mutta takaisinpäin sitä on tosi vittumainen laittaa. Se tulee hyvin helposti poispäin. Öljyrenkaat olisi meidän seuraava. Erittäin ohui. Ensin tulee tämmönen sahalaitainen rinkula. Tää tulee alimpaan loveen. Sen jälkeen siihen tulee kylkiäisiksi. Sinne tulee sen alapuolelle ja yläpuolelle nämä suorat peltirinkulat. Nämä pitää ton sahalaitarinkulan tuolla paikalla. Näillä ei ole mitään muuta tekemistä. Tai on varmaan muutakin tekemistä, mutta nämä pitää sen siellä paikalla. Siellä on semmoiset hampaat. Toi pysyy sen takana. Toi on melko helppo, ne saa tolleen taivuttamalla varovasti paikalle. Sitten tulee tää kakkosrinkula. Ja tätä ei tosiaan saa taittaa. Eli tää täytyy vääntämällä saada menemään paikalle ilman, että tekee kauhean naarmui mihinkään oikeastaan. Ja tosiaan siinä katsoo, että se N-kirjain niin on ylöspäin, kun sitä laittaa paikalle. Sama tämän toisen rinkulan kanssa. Tätä saa taivuttaa, eli tämän saa laittaa toisen hampaan ensin tuolta noin ja sitten toisen. Sitten paikalle laitettaisiin katsoa, että halkiot männärenkaissa niin on eri puolilla mäntää. Toinen tällä reunassa, toinen tuolla reunasta. Ihan mihin reunoihin haluaa laittaa, mutta ne täytyy olla 180 akselilla toisestaan. Sitten olisi niinku männät valmiit. Noin, mä olin muut tehnytkin jo tuohon hyllyyn valmiiksi. Niin ja tuossa on itse asiassa yksi kasattukin jo. Ja siinä on kakkonen kasattu, siellä on tappi paikallas, sokat paikallas ja veivi on kiinni. Se on niinku oikeesti vittu jumis täällä. Sitten mä en saa millään painettua sitä edes. Näis lukee oikein 1, 2, 3, 4. Kato tätä. Jesse Laaksonen 05. Ei saanut Supraboita, vaikka olisi halunnut. Väittäisvälyslaakerit täällä järjen kanssa kun katsoo, niin näähän ei niinku pysyisi täällä millään. Kun rupeat tällaiset koneet kasaamaan. Mä oon kuullut, että tähän on kikka. Jippo. Tän pystyy tekemään niin, että ottaa tän kampura. Pistetään hiukan rasvaa ensin noihin laakereihin. Mutta toi kampura paikalle, niin ne pystyy pyöräyttämään tuolta yläpuolelta, kun se on kokonaan pyöreä, niin se pystyy pyöräyttämään. Are you ready? Are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show them something, man. Let me see them hands up all the way front back. You don't understand that I'm doing what you can with no cap. This is the return of the one. You ain't see him coming, you just heard drums. They've been ready for the battle. Any person that comes got the weight of the world on them. Yeah, they too strong. I might have been down, not out. It's on sight, you gon' figure that out. And I might have been down, not out. Only one thing I gotta know now is, are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the...
pakko olla toppi, kun täällä on teksti ylöspäin. Joo, meillä on longblokki kasas. Niin kuin kuvasta näkyy, täällä on tosiaan kaikki pyörivä koneisto kasattu. Ja tarvitsisi kansi varmaan nostaa paikalle. Ujuttaa arpin pultit sinne kiinni. Tai ainakin laittaa reikää tänään vielä. Tehdään näin. Let's do it. Noin. Se oli vaikea. Nyt meillä on kansi. Sitten arpi, kansipoltsit. Mulla on täällä yksi mutteri. Ei tää mene tänne tää avain. Vittu customia avain tämmösiä. Vittu kaikki nää on kyllä niinku... Kaikki täytyy tehdä itse. Ikinä mitään saa kaupasta suoraan semmosena kuin sitä tarvitsisi. Suojalla sit olisi varmaan ihan jees. Nyt taas sekoillaan sen verran kovin. Näissä ei ole mitään tekemistä lasien kanssa. Nää on vaan suoja. Kato, mä voin tän kanssa laittaa ne sinne silleen hollilla. Vittu, tää 110 rupeaa olemaan muuten aika paljon tämmöisellä. Ja ihme, että tässä avaimessa ei ole varaa enempää, kun tän kanssa joutuu ihan vääntämään. Noin, vittu, 110. Otetaan bänni. Nyt täytyy melkein ottaa bänni pois. Nyt on sen verran bänniä. Lähdetäänkö sitten kotiin syömään? Murpea ainakin riittää.